Mitäs sitten? Westas. Tuimakukko. Niin. Laitilan tuimakukko. Vaalea täysmallasolut. Ei ole esittelyitä, eli tarkoittaako se sitten, että se ei esittelyitä kaipaa? Maistetaan. No aijaa, no rupee ite kertoilemaan. Aika erikoisia vivahteita. Maistuu siirappiselle. Ei kyllä juurikaan tunnu toi poveri tässä. Siirappi tai hunaja. Aika makea on. Kohsalaisen hedelmäinen. Ei tässä ole kyllä mitään tuimaa tässä. Katsokaa tätä maisemaa. Joo. Näin. Tässä on puissa. Joku soittaa torve. Mä oon Helsingissä. Puunaa. Lopettakaa jo nyt se. Säätänä torven soittelu. Täällä saa rauhassa ryypätäkin. Tällainen amatöörit pitäisi ottaa pois liikenteestä. Ei. Jos saatana kaksi torvea samassa autossa, niin ei toimi. Ei toimi. Oi joo. Minä olen peruuttanut enemmän kuin tätä eteenpäin. Saatana. Heille te on rekkamiehiä. Oh. Näin se vaan menee. Kyllä on hienoa ryypät. Mulla on tänään tänne kukkopäivä. Äsken vedin tämmösen vahva pilsneri. Toi on ehkä joku 2/5.
tää on ehkä 2,5/5. Tuimakukko. Joo, kyllä. Joo, 2,5/5. En mä tosta mitään tuimaa löydä. Siinä voisi olla prosenttia varmaan 15, niin sitten tulisi tuima. Nyt se ei niinku... No toisaalta se on hyvä kyllä, hei. Se ei niinku yhtään pistele sieltä yli eikä ympäri. Joo, joo. Pitäisikö sille antaa kuitenkin 3? Ihmiset pyöräilee. Toiset on kämmissä kuin elukanat. Tänään on kuitenkin jo tiistai. Huomenna pitää lähteä ammattilaisseuraan. No se on sitten sellainen reissu, että siinä ei kuule niinku ihan tällaista amatöörit niinku minä, niin ei pärjää. Siellä on kuule rytmiramit ja juoppojanit. Jumalauta. On tää hieno alue tätä. Tää on niinku joku tällainen oikein rakennettu puisto täällä Viikissä. Viikkiä kai tää on. Mä en sillä ole niin väliä. En minä ole mikään GPS-sovellus. Mutta tuima kukko ei ollut tuima nakki. Tuima nakki olisi naimatukki. Tää on tuima kukko. Joo. Mennään sillä. Ehkä mä annan tälle kuitenkin se 3, koska ei tässä niinku tässä alkoholitilassa niin tunnu nää prosentit niinku yhtään.